kertoa siitä vaihto-opiskelusta. Minne sä oot lähdössä? Espanjasta on semmonen jotenkin kuva, että se olisi hyvä paikka olla sillä asustella ihan, että minkälainen tunnelma siellä on, minkälainen ilmasto. Elämiselle ja kaikille taidehommille voisi olla hyvä. Tosiaan ihmiset on sellaisia temperamenttisia, sitä voi olla, että kuitenkin semmoisia mukavia taas, että ei ole sellaista niinku mitään hirveän tiukkaa välttämättä se homma. Sitten siellä Espanjassa, siellähän on öljyvärimaalauksestakin tosi pitkät perinteet. Ja Pradot ja kaikki siellä museot. Nyt pitää ottaa semmonen yksi paperi tohon. Mä teippasin tohon kiinni ja sitten maalaan sitä yhden maalauksen nytten. Prado on melkein niinku joku Louvre, että siellä on maailmanluokan taideteoksia ja kaikki. Mä en tiedä, Dalille on oma museo, mutta siellä on vaikka mitään. Se on kirjasta toinen asia katsella kuvia, kun sitten tehdään itse niitä töitä. Vaikka se Picasso näyttely, olen se hieno katsoa, vaikka olen nähnyt kirjasta niitä kuvia kyllä, mutta se on ihan eri. Nähdään ne oikeesti ne taideteokset, että me enemmän niin, tai kiinnostaa just, että vaikuttaako ne sitten kun näkee niitä, koska kyllähän noita kirjoja löytyy, ne kuvia, mutta ne on tämän kokoisia ne kuvat ja ne on sellaisia niinku, jäljennöksiä niistä alkuperäistä. Vittu, tuosta tuli siisti. Koska tuo tausta on hirveän hyvä, siinä on sitä liikettä. Joo. Sopii tosi hyvin. Mutta se ei sun näköinen oo kyllä silleen. Tulee vähän tuollainen maa tai joku homeen mieleen, joku puurummat, mitä on kaikkea sellaista kuviota niissä. Olen kertonut siitä, että nyt on Samki on sanonut kyllä siihen. Se Espanjan koulu nyt vielä päättää, että haluuko ne mua sinne. No semmonen kuiva hakemus, sitten motivaatiokirja ja sitten tuo kuva itsestä. Hyvän motivaatiokirjan tein ja sitten just siihen kirjoitin, että haluan, se ei ollut yleinen, että haluan ulkomaille, vaan se oli, että haluan Madridiin. Ja sitten oli niin hyvä kuva itsestä, niin hieno katsoa ne välimereläiset sitten espanjalaiset siellä, kun just talvivaatteet päällä kaikki mustia ja sitten semmoinen ensimmäisiä kevätpäiviä tosi valosaa, mutta sitten minä on siinä, mulla on semmoinen tuima ilme ja lumivuori kohoo sitä silleen koho ja se kuvapinnan yli menee se semmoinen, mikä tossa vieläkin ja silloin varsinkin oli kun ollut sulannut, niin se oli 2-3 metriä korkea lumipenkka, niin ihmettelin, että mitä tuonta, ei se voi olla lunta. Mutta mä haluan jotenkin, että sais siellä jotenkin, että ihmisistä tuosta eikä vaan pallolle siellä yksinään ole. Että olisi vähän, sais sieltä kontaktia ja sellaista niin jossakin porukassa olisi, että sellaista pitää koittaa puhua espanjalaisten kanssa ja tutustua niin. Jos sieltä löytyy jotakin taiteilijoita, mutta on se vähän pelottavakin lähteä jonnekin. Joskus oli ulkomailla ja ei ollut oikein ketään kenen kanssa jutella niistä jutuista ja sitten tuntui hirveän jotenkin kolkolta se